Tämä on juuri niin kuin Kari sanoi, yleensä kun me ollaan puhumassa, varsinkin 4 vuotta sitten täällä, kun käytiin kiertueella, niin ne on vähän ikävämpiä aiheita. Ne ei ole sellaisia kevyitä, kivoja asioita, mistä me puhutaan. Mulla on samalla tavalla kovan turvallisuuden puolessa tausta puolustusvoimissa ja sen takia varmaan sitten myös osittain siitä syystä. Niin tämä on näin. Mutta tämä, mitä Kari sanoi tässä, niin se on aika tärkeä ottaa huomioon. Nämä on faktoja. Meillä on varsinkin Helsingissä tietyt etnisyydet on selkeästi yliedustettuna raiskaustilastoissa, seksuaalirikostilastoissa. Se on faktaa. Se on tilastollista faktaa. Ei, vaikka kuinka olisi joku sitä mieltä, että tämä on nyt ikävä juttu, mä en halua, että näin olisi. Niin se pitää kuitenkin ottaa huomioon. Ja kun asioista keskustellaan, niin silloin pitää aina keskustella faktoin. Ei niinkään tunteeseen pohjautua. Meillä on syytähän, minkä takia me nyt näistä tai yksi syy, ehkä sanotaan suurin syy minun nähdäkseni, on se, että meillä on Suomessa löyhin perustein maahan tulleita nuoria miehiä, jotka on saanut kielteisen turvapaikkapäätöksen, ei ole saanut oleskelulupaa, mutta heitä ei ole pystytty palauttamaan. Meillä on valtavan paljon näitä, liikaa näitä henkilöitä. Ja näille meidän pitää tehdä jotain. Ja varmaan tässä tulee myös sellaisia toimenpidelistyjä tänään, katsotaan tässä keskustelussa, mitä niille pitäisi tehdä. Mulla on yksi asia heti mielessä, mä palaan siihen tämän mun lyhyen esityksen ihan lopussa. Mutta ensin kun me puhutaan maahanmuutosta, niin sehän on kattokäsite. Sinänsä on vähän hölmö, että puhutaan maahanmuutosta kauhean spesifisti, koska maahanmuuttoon kuuluu kaiken näköistä siirtolaisuutta, työperäistä maahanmuuttoa, pakolaisuutta. Sitten on näitä turvapaikanhakijoita. Voidaan puhua humanitaarisesta maahanmuutosta ja sitten tällaista työperäisestä. Mä en tiedä mihin, jos menee naimisiin suomalaisen kanssa, tämmöinen rakkausmaahanmuutto, meneekö se humanitaariseen vai työperäiseen. En osaa siihen ottaa kantaa. Mutta kun me puhutaan humanitaarisesta maahanmuutosta erityisesti, niin sehän on menetyksen tarina. Maahanmuutto on menetyksen tarina. Koska se maahanmuuttaja, tämä humanitaarisin syy maahan tuleva, menettää sen tutun ympäristönsä, perheensä, sukulaisensa, ystävänsä, kaikki se mitä hänelle on tuttua, se oma kulttuuri, oma ympäristö, ja hän joutuu tulemaan vieraaseen maahan. Hän kokee siis menetyksen tunteen. Mutta samanlainen menetys kohtaa myös kantaväestöä, tai vastaanottavan yhteiskunnan väestöä. Myös he kokee menettävänsä turvallisuuden tunteensa, sisäisen koheesionsa, sen romantisoidun kuvan siitä, mitä on olla tämän maan kansalainen. Ja jos näihin menetyksen tunteisiin ei puututa, niin silloin me ei voida tehdä sellaista maahanmuuttopolitiikkaa, mikä olisi järkevää. Niihin menetyksen tunteisiin joku kantasuomalainen saattaa kokea tämän humanitaarisen maahanmuuton uhkana. On olemassa islamilaista terrorismia, ekstremismia, ääriättelua, tätä jihadismia. Hyvin äärimmäistä väkivaltaa, jonka joku tekee suunnitelmallisesti. Totta kai se pelottaa ihmisiä. Mutta liennyttääkö näitä pelkoja se, että tälle ihmiselle sanotaan, että häpeä, että ajattelet tällä tavalla. Sä olet rasisti. Että sä kehtaatkin pelätä tätä, kun nämä on ihania ihmisiä kaikki. Ei se niitä pelkoja liennytä. Se, mikä liennyttää näitä pelkoja, jotka johtuu tästä menetyksen tunteesta, on se, että näihin asioihin suhtaudutaan vakavasti. Puhutaan faktapohjaisesti myös niistä ikävistä asioista. Ja tämä on se, mitä me ollaan täällä tekemässä. Se, millä tavalla me voitaisiin tätä, mä olen tässä nyt ollut kohta 5 vuotta puhunut näistä asioista, millä tavalla me voitaisiin luoda sellainen turvapaikanhakuprosessi kokonaan uudestaan, että se vastaisi tähän tarpeeseen, joka tuli 2015-2016, niin sanottu turvapaikanhakijatulva. Seuraavassa aallossa niitä voi tulla 150 000. Miten me pystytään vastaamaan siihen? Meidän pitää luoda sellainen prosessi, että EU ottaa kopin tästä asiasta, rakennetaan turvapaikanhakuleirit tänne EU-rajojen ulkopuolelle, eli näiden lähtöalueiden lähelle. Tarkoittaa sitä, että ne olisi Marokossa, tulevaisuudessa ehkä Libyassa, Tunisiassa, Turkissa, Irakin kurdialueella. No tätähän on yritetty tehdä, mutta nämä maat ei ole ottanut näitä, halunnut ottaa leiriä vastaan. Sehän johtuu siitä, että EU ei maksa riittävästi näille kohdemaille, jotta tämä leiri saataisiin perustettua sinne. Eli perustetaan leiri, jossa huomattavasti suurempaa määrää ihmisiä autetaan samalla rahalla kuin täällä meillä kotimaassa, vaan pientä määrää. Kaikki turvapaikanhaku ulkoistetaan sinne leireille, se prosessi käsitellään leireillä. Eli niin, että se vaativa, fyysisesti raskas, vaarallinen ja hyvin kallis matka sieltä kohdealueelta, lähtömaasta Suomeen, sitä ei tarvitsisi enää tehdä. Pahimmillaan se oli ilmeisesti noin 10 000 dollaria, mitä tämä joutui maksamaan nämä turvapaikanhakijat ihmissalakuljettajille, jotta he pääsivät Syyriasta tai Irakista Suomeen. Mutta se, että jos se meneekin sinne YK-leireille, jossa tämä heidän hakemuksensa ja prosessinsa käsitellään, niin se on paljon järkevämpää toimintaa silloin. Silloin kun tämä on ulkoistettu sinne leireille, niin henkilö, joka siellä opiskelee suomen kieltä, kulttuuria, haluaa aktiivisesti osoittaa kotoutumishalukkuutta, niin hänet me otetaan sieltä suoraan perhekunnittain, isä, äiti, lapset, isovanhemmat,
suoraan töihin ja kouluun. Kanadassahan tätä vähän tämän tyyppistä hommaa tehdään. Siellä kaikki maahanpyrkijät, pois lukien ne kiintiöpakolaiset, YK:n pakolaisstatuksen saaneet kiintiöpakolaiset, kaikki muut pisteytetään tämmöisen kymmenportaisen pisteytysjärjestelmän kautta. Ja siinä ei katsota etnisyyttä, ihonväriä, uskontoa. Siinä katsotaan sitä, kuinka todennäköistä on, että tämä maahanpyrkijä työllistyy Kanadassa. Jos se todennäköisyys työllistymiseen on hyvä, otetaan sisälle maahan, jos se on heikko, ei oteta. Ja Kanadassa tämän seurauksena lähes 80% kokee, että maahanmuutto on rikkaus. Se on siis hyödyllinen Kanadan yhteiskunnalle. 2/3 ajattelee, että monikulttuurisuus Kanadan mallin toteutettuna on hyvä juttu. Tämä on semmoisia lukuja, mihin meidänkin pitäisi täällä koittaa pyrkiä. Tämä on se keino, millä me voidaan sellaisiin päästä.